mun nimi on Mikko Ruohonen ja firman nimi on Maarakennus Mikko Ruohonen. Tehdään kaikenlaista maanrakennustyötä pienistä pihatöistä suuriin halliprojekteihin ja isompiin kunnallisteknisiin töihin. Ja toimitaan Someron alueen lähikunnissa ja pääkaupunkiseudulla asti käydään tekemään töitä. Kohta olen toiminut 30 vuotta yrittäjänä, niistä 25 vuotta maanrakennusalan yrityksenä. Se on ehkä semmoinen vähän suvun tuoma rasite, että on lähtenyt yrittäjäksi ja kävin kokeilemaan 2 vuotta vuorotyötä ja siihen ei oikein ollut intoa eikä se, että kyllä se oli pitää päästä tekemään ja touhua tänne maailmalle. Se on ollut mukava. Tarjotaan monennäköistä palvelua aika laidasta laitaa. Pääasiassa tehdään tällä hetkellä yksityisillä. Tehdään kaikenlaisia jätevesijärjestelmiä, saneerataan, tehdään uusia tieprojekteja, monennäköisiä. Mökkiläisillä yleensä on nyt aika paljon haasteellisia pieniä tienpätkiä. Sitten tehdään kunnilla ja yrityksillä isompia projekteja. Tehdään ihan kaikennäköisiä, ihan laidasta laitaa vesijohtotöistä, viemäritöistä, tienrakennuksista, perustuksista, kaikenlaista. Sanotaan, että varmaan semmoinen erottaa muistaa, että on pieni yrittäjä, pystyy toimimaan nopeasti, pystyy tekemään aika äkkiä kaikenlaisia ratkaisuja, mitä pitää niin kuin muuttaa ja tehdä ja olla niin kuin silleen asiakkaiden kanssa. Mä oon aika paljon niiden kanssa keskustelemaan ja mitkä on asiakkaiden toivomuksia, me pystytään niihin reagoimaan heti ja pystytään tekemään niiden kanssa yhteistyötä aika paljon. Kalustoa meillä on tässä takaa oleva tämmöinen 15-tonninen tela-alustainen kone. Se on mun suurin kone tällä hetkellä. Sillä pystytään tekemään vähän niin kuin isompia töitä, talon pohjia, tiehommia. Sitten meillä on semmoinen 5-tonninen tela-alustainen kaivinkone. Se on sitten taas, kun mennään ihmisten pihoille ja ahtaisiin paikkoihin, niin se on siellä niin kuin sopiva. Ja sillä pääsee niin kuin aika niin kuin silleen, että ei rikota paikkoja niin paljon, niin pystytään tekemään sen kanssa siellä. Sitten mulla on tommonen kuorma-auto, millä me saadaan kuljetettua maa-aineksia murskeen ja saadaan vietyä vanhat tavarat pois. Ja sitten mä saan siirreltyä vähän kalustoa ja koneen. Ja sitten vielä on semmonen kraameri, pieni kraameri, minkä kanssa saadaan tehtyä monta lailla kannettua tavaroja ja pystytään tekemään lumitöitä ja niin kaikenlaista tavaran siirtoa, mitä onkin. Sen kanssa saadaan ne vielä sitten. Että aika monipuolinen kalusto. Ja sitten nykypäivän kuitenkin, kun saa vuokrattua vehkeä, niin sitten pystytään sen takia, en mä ole pitänyt enää isoa kalustoa. Sitten jos tulee isompi hommi, niin mä vuokraan sitten ne vehkeet. Niin kuin ruoppaukset ja muut, niin mä vuokraan talveksi pitkäpuomin, minkä kanssa sitten tehdään ne ruoppaushommat ja muut. No kyllä se yrittäjänä se vapaus on kaikkein paras. Ja niin sitten se, mistä mä itse tykkään, niin on se, että mä näen mitä mä teen. Ja mä saan niin kuin, sen työn tehtyä sillä kun mä haluan. Se on mulla ollut aina se, että jos mä teen jotain pihoja ja muuta, niin se palkitsee parhaiten, kun näkee sen lopputuloksen. Että näkee sen oman työnjäljen. Sitä on kiva katsella. Semmonen tietenkin meillä on, että me pystytään toimimaan aika kustannustehokkaasti. Mulla on kavereja, yrittäjäkavereja, pieniä yksityisyrittäjiä, samanlaisia kuin minä itse, niin on kavereina ja pystytään niin kuin tekemään töitä silleen, että sitten kun tehdään putkitöitä, on pakko olla kavereja, niin ne on siinä jeesaamassa. Ja sitten kun taas on semmoisia hetkiä, ettei tarvi, mä oon sitten aina yksin. Ja sitten tietenkin se on niinku meillä tärkeää, että se laatu on niinku oltava. Et siihen mä oon aina pyrkinyt, että koitan tehdä aina niin hyvin kuin pystytään. Monta kertaa kaikissa töissä niin jälkeenpäinkin vielä, niin mä soittelen asiakkaille ja kyselen, että miten on mennyt ja miten on. Että jos on jotain, että täytyy korjata tai jotain muuta tai tulee mieleen, niin sitten ollaan pystytty reagoimaan siihen vielä aika nopeasti. Et vaikka on lähdetty jo tontilta pois ja muuta, niin kyllä me sitten saadaan kalustoa aika nopeasti takaisin ja pystytään tekemään jotain muutakin siinä vielä. Maarakennus Mikko Ruohonen, luotettavaa maanrakennusta. Kun tarvitset tekijää, joka pitää lupauksensa, ota yhteyttä.